Hei vaan kaikille! Olipa hieno. Tänään juostaan 24 tuntia. Mun ei tarvi juosta. Mä en nyt juokse siis 24 tuntia. Mun fysiikka ei ihan kestä siihen. Mennään urheilukentällä. Pistetään mulle teltta sinne sivuun, missä mä voin nukkua yöllä, kun sä juokset sitä ympäri. Ja sietetään se välistä. Aina kun mä liikun, niin mun pitää liikkua juosten. Noin kello 10 huomenna mä lopetan tän mun haasteen. Katsotaan, miten tää tulee toimimaan. Me ollaan nyt menossa käymään puolen kuun peleissä, niin yritä pysyä perässä. Onko se, että sähköpotkulaura? Ai niin, ja hauska juttu tähän myös, että mä suoritan 24 tuntia somekieltoa tässä samalla. Ja mulla se alkoi tunti sitten. Vielä ei ole vierotusoireita. Eikö? Koska kymppikymppiä heidätä saa pelata. Ne ei oo someen opeleja. Tulee niin semmoinen tyykkä pelihahmo olo, että mä vaan juoksin Pekka. Mitä mä tarvin mukaan? Avaimet. Tää on niin tyhmää oikeesti. Kiva mennä ainakin kauppaa silleen. Moi. To-do-listalla minä haluan Mario Kartin ostaa Switch-pelin. Okay. Älä liikuta mua, kun mun pitää juosta. Vettä löytyy. Jalat käy. Heit mennään. Tää on ihan meikkivoiteessa tää minun huppari. Mulla on ropeeli. Aika tarkkaan, on tavallaan. Mä opettelen vielä tätä valokuvaamista. Jos ei muuta, niin kuntoa ainakin nousee. Olemme saapuneet kohteeseen, mutta mihin se tinke meni? Mä luulin, että sä... Mä luulin, että sä olit edellä. Mä otin vaan teidän juoksuun, että tuossa hyvä kuluttaa energiaa, ennen kuin menee shoppaan. Moi. Hei. Tervetuloa. Hei, tuli ihan kiva. Mä en jaksa seurata sua! Ootko pelannut tuota peliä? Se on hyvä peli. En oo pelannut. Räjähtäviä kissoja. Snorlax! Hei, voidaanko tehdä toinen osa, että sä arvaan hinnan? Se on kyllä vähän lättänaama. Kato tuota Stitchia! Ei, mua on niin tyhmä olo, kun mie juo. Mie keräilen vaan semmosia sinisiä ja turkoosia tämmösiä. Tämmönen ois niin söpö, mut tiedätkö semmonen niinku jättikorkoinen ja semmonen niinku, että pääsis silleen lentää oikeesti sen kyvissä. Niin semmonen oikee? Oikee siis, joo. Juu. Tää on kyllä vähän kurset tää Dumbledore. Mitä sä teet? Ei sillä, että tuolla olisi joku 15 astetta ja auringossa joku yli 20. Siis tyylin pari päivää sitten satu räntää. Speedrun. Dad ja Switch-peli. Sain täällä se on. Ha. Super. Toi on söpö. On myös pika-pikaa. Pika-pikaa. Taas josta. Tinkä. Mennäänkö jäätelölle? Mennään jätskille. Sitten voitais mennä vielä käymään triossa. Käykö? Joo. Ottaako pienen välikuoleman siinä? Voilà. Nää on kivat tämmöset keinot. Aha. Tää on tuutu. Tää on tämmönen tuutukehto. Nyt tulee tuutulaulu. Noniin. Moi Tinkerbella! Mitäs sais olla? Mikä se on? Tutti-futti-jatski. Juoksee. Kirjajulkkareihin tultiin sovittamaan asua. Oliko kiva juoksennella pitkin kauppaa? Kiva, kun on hikisenä tänne kukukoppiin. Se on vähän iso, mutta se ei ole viiaksi. Olen kirjailija, muista ostaa kirja. Soille vähän herkkuja. Tää alkaa menee enemmän hölkäksi. No niin. Wow, mikä kuvakulma. Mukaan tarttui. Mario Karttii. Isolla ja Genshin tarroja. Siis näitä on ihan järjettön määrä. Jotenkin tosi hienoina. Haluatko sä lisätarran? Isä on mami, ok? Hän on minun lemppari. Meikäläinen on vetässyt pienet välikuolemat tähän väliin ja Tinke on kuvannut videota. Ottaa nyt ihan vinossa tää kamera. Mä teen kun on kartanon, niin täällä on niin monta huonetta, että mä menis niinku ikä ja terveys tän niinku sisustamiseen. Niin mä oon päätänyt, että mä laitan tän vähän useampaan videoon. Sarja, ihan sika hyvä. Mulla on kysymys. No?
kello on 9. Haluatko lähteä kauppaan? Siellä on vähän viilempi juosta. Iltalenkille! Pitääkö tässä nyt lenkkivaatteet sitten laittaa? Mä suosittelen, se huppari ei nimittäin ehkä ollut teepaidonkaan, mikä on maailman paras vaihtoehto. Joo, ei. Tää on kyllä hieno tää tämmönen keskellä. Keskellä asuntoa. Ja tiedätähän, kun muutto lähestyy. Tää on niinku maailman kätevin asia. Mm. Noniin, juokse. Okei. Sukat luistaa! Ajattelin, et kun kukaan kukaan ihan vaatteitakin. Sitten meikäläinen tulee tierillä perästä, kun sä juokset. Jaha, sekä on plääni. Hauskaa ja kivaa. Ai niin, sinne se kipittää. Kokeillaanko? Et mä juoksen tuolta talon toisella puolella, että sä juokset, et juokse, kun kävelet kauppaan, niin että ollaanko me niinku samoihin aikoihin. Moikka! Tää vähän kiertää enemmän, mutta tulee paha iltalenkki otettua tässä samalla. Tää on kyllä yksi absurdeista videoista, mitä mä hetken kuulin. Mä joskus yritin, että mä olisin tiettikö semmoinen aamulenkkeilijä. Mutta ei tää on varten. Hetken kerkesi odottamaan. Okei. Okay. Tää näyttää sille mua liikaa kofeiiniä. Anteeksi nyt vaan, mutta missä on vadelmalipsit? Täällä on vaan tätä päärynää. Sinne se juoksee. Aika nopeasti mennyt päivä. Ja mun sometaukokin on... Tai mulla ei ole niinku yhtään vierotusoireita ollut. Eikö niin... mitään? Siis oikeesti ei mitään. Et välillä, kun on tullut sellainen tylsä hetki, mä oon ollut silleen... Jaa. On tottumuksesta yrittänyt avata Snapchattia, mutta ei se aukee. Power duo. Terve. Toinen kehittää kropan terveyttä ja toinen... Seuraavaksi vaihdetaanko nämä haasteet? Mä oon tehnyt ton jo. Ei suojatiellä saa juosta, vaikka vihreät onkin. Miksei? En mä tiedä. Mut ei vissi saa. Jengi on niinku kyllä kattonut niin oudosti, varsinkin jos on ollut sisällä, siis kaupassa. Vitsi, että ne katto silleen, mitä toi tekee? Onks jossain hätä, miksi toi tekee? Jos pelattais Minecraftiin, niin saisit niinku tuolla. Tai oikeestaan, missäs täällä on ne marjapuskat? Ei, ei marjapuskia! Tää on niinku tämmöstä outoa mummohölkkää. Mä niinku, mä en enää juokse, koska ei niinku jaksa. Sä näytät tiekko niin semmoselta Awkward Sims-henkilöltä. Joka on silleen, tai tiedätkö joltain putouksen sketsiä hahmolta, joka on silleen, no niin, joko mennään, nyt juosta. Miltä viimeiset pari tuntia on tuntunut, kun oot saanut vaan maata siinä sohvalla? No ihan poikki, siis väsyttää. On myös sen tosi puuduttavaa. Sit mä huomaan, että mä yritän niin minimoida mun kaikki liikkeet. Huomaa. Mä vaan silleen, Aurora, tuokko mulle ton jutun tuolta. Katsotaan, kuinka kipeät sun paikat on huomenna aamulla, koska sullahan pitää 10 asti, ellet sä vasta nouse ylös 10. Laitanko herätyksen vasta 10 jälkeen, niin voi olla ihan kaikessa rauhassa. Huomenta. Huomenta. Voin sanoa, että uni kyllä maittoo. Pikkuhaa juostu. Ois aamupalalle tarve. Mitä se sais olla? Teetkö banaanilettä? Mä arvasin. Se ajattelee ihan tarkkaan, että minne kannattaa mennä. Selviä kaikista. Menen tohon noin. Tässä on hyvä. Oikeesti tää on niin tyhmää, ottaa muutama askel ja ne pitää kaikki olla juoksuvasta. Tai sit silleen niinku Mr. Bean silleen. Jalkain nyt nousee ihan niin ylös. Mr. Bean ei kyllä kattonut, mutta... Seuraavaksi haaste, kävelen 24 tuntia kuin Mr. Bean. Ja tätä välistä. I feel stupid. Hakemassa lasta vaan, että voisiko ottaa voita. Tuommoinen hirveä urheilusuori. Paitsi että mansikoita ei hirveästi jääkaapissa enää oo, kun joku on syönyt ne. Lady! Missä se olikaan? Tervältä. Juoksuletut. Kirjaimellisesti. Tinken banaaniletut suosittelen.